Moikka Kyllä, täällä Salla. Ja jälleen Subnautikan Pilvo Zero on parissa. Ja nyt mä vähän valmistautunut tässä. Meillä on täysin voimakenno, yksi akku mukana. Sitten parit vesilasit, parit termospullot, eli termostaat. Termarit, kahvia ja sitten lääke, ensiapu, pakkaus ja sitten ravintopatukka. Joo, eli tällä videolla meidän tavoite olisi lähteä vähän tonne jään pinnalle tai jäälle pikkuisen tutkimaan. Elikkä, katsotaan nyt joku semmonen paikka, minä ei vielä käyty. Tosiaan tässä vähän jälkeen tosiaan resursseja keräillyt jo. Ja onko tuonne suuntaan? Sitten käymme tuon pinnalle. Onkohan täällä mitään? Mä päätin varmaan oo, mutta kävästään katsomassa. Tässä ihan pikaapi kattomassa, mitä täällä näyttää olevampi. Vai onko tää yhtään mitään? Niinku, no. Noniin. Niinkuuna. Tuota. No mennään tuonne. Joo, mennäänpä sinne. Sinneppi. Eikä, on tuolla suunnalla. Suurin piirtein. Täällä, paikkeilla. On. Onkohan tää mitään? Tää on ihan sumua. Täällä ei näy yhtään mitään. Oikeestaan. Tuosta ei pääse tuonne. Tuostakaan ei pääse. Mä näen. Tuosta ei pääse. Katsotaan, onko täällä miinään. Tällaista reittiä, mistä päästäis tuonne jeetikölle. Tässä. Tuolta varmaan jostain. Näyttää hieman, että tuolta. Täältä. Okei, tää aloituspessi on tuossa. Bim. Päästään tuolta. Onko se tää muuten se... meidän ensimmäinen saa jäätikkä paikka. Onko niin sumua, että tuo ei niinku näy yhtään niinku mihinkään suuntaan. Niin kuin.
Katsotaan, jos tuosta päästäis. Joo. Tästä päästään tänne. Tässä. Täältä me päästään. Johonkin. Tuohon. Täältä ei päästä mihinkään. Selvä. No täältä. Hypitään. Uiraan välillä. Tässä. Mutta jos täällä on jossain reitti tässä. Tässä päästään tänne. No niin. No niin, mitäs täältä löytyy? Vai löytyykö täältä yhtään? Yhtikäs niin kuin mitään. Tutkitaan. Tutkitaan. Täältä. Täällä on jonkunlainen reitti. Okei, tää on tämä paikka, minun on ollutkin jo. Okidoki. Tää paikka. Tuossa on ravintopatukka. Mahtavaa. Mahtavaa, mahtavaa, Pii. No. Hetkonen, spavonaako nämä muuten tavarat tänne? Vähän niinku... Jos spavonaa, niin hyvä juttu. No, otappas nyt se. Merkkivalolla tee mitään. Mitä tuolla Florella? Nyt tuskin tekee yhtään mitään. Joo, täällä me ollaan tosiaan oltu. Noin. Vähän lämmettiin. Hieman. Joo. Tuo joku toiselle paikkeille. Tuolla mä oon oltu jo. Niin. Jollekin toiselle. Hei, meidän merikoi tosiaan kuu. Merirekka. Merirekka. Tuota. Jonkin toiselle jäätikölle. Tulee ihan näille peissiä, niin siellä ei ainakaan olla oltu pinnalla seikkailemassa, niin. Tehdään niin, että kun me löydään hyvän paikan, mitä voitaisiin tutkia, niin menitään siihen sitten. Sitten palaillaan pian. Tuolla ainakin on jäätikkö. En tiedä, onko me siellä käyty. Tässä on moi.
Ja korjaillaan vähän tätä merirekkaa tosta. Noin. Ja. Tää ei nää yhtään mitään. Se olisi tuonne päin vielä. Hieman. Hieman vielä tänne päin. Mä tästä päästään tuonne. Joo. Voitaisko tuota vähän lähemmäksi, tai onko täällä semmoista paikkaa, mistä pääsytään sitten. Tänne. Joo, tästä näin varmaankin. Noni. Täältä jostain. Luulisin, että pääsee. Tää kumminkin taas se, minne mä oon ollu jo. Varmaankin on. No pääset tuonne hyppäämään. Ollankaan. Tätä pitäs. Tuota. Tämä on kyllä hieman kinkkistä hommaa vähän. Sitähän sinne pääseepi. Tässä on vähän pitkä loikka. Tuossa, mutta menenpäs tästä. Tosta kai pääsee. Okidoki. Mistä sen pääsee? Pipi. Jos mennään täältä. Tää on kumminkin taas se sama. Sama paikka kumminkin. Näyttää kai vähän eri paikalta, mutta... Mutta... Joo, kyllä tää näyttää ihan... samalta. Tää on kyllä se sama paikka. Koska meidän tuha on tuossa. Voi pieru ja pieru. Johonkin uuteen paikkaan haluun. Niin. Tulemme tästä. Joo, ei me päästä tuonne. Tuosta. Ollenkaan. Mitäs tästä kohtaa? Ei varmaan päästä. No ei. Se oli vähän väärä paikka, mutta sanotaan nämä, mitä on jäänyt, niin saadaan nämä täältä. On jäänyt ottamatta.
Noi joo, tää on PDA. Tuossa. Ja. Se ei ollut tämä paikka. Se on tää sitten. No ja. Tässä kunnattua PDA. Tuossa. Tää katsoa mitä se on. I'm telling you, Sammy, you see some weird things when you spend half your day in a sea truck. More vandalism? Was it the sea monkeys again? I don't think so. Well, I can't shake the feeling this planet is cursed. There's no such thing as a curse. Yeah, you're probably right. That's nothing. You wouldn't want to hear about it anyway. Just a huge creature frozen in ice. What? Where? In a cave, not far from your lab. And here's the extra weird part. As soon as I called it in, they closed off the area. Don't want anyone going in there. But why? Sammy, I'm no biologist, but I think there was something wrong with it. Its skin just seemed off. Alien. An alien on planet 4546B? No. I'm serious, Sam. Something ain't right. Wish I could show you, but I can't get back in there. You can. But I might know how to. Whatever you're thinking, we never had this conversation. Okidoki. Eli tää planeetta on alien. Alien planeetta. Avaruus oli etten aallon planeetta. Ja tuonne pitää mennä. Eli mä editoin tää asia. Palaillaan sitten. Kun päästään tuonne, niin palaillaan sitten takaisin. Niin tässä pelaan tuolla jäätiköllä, tässä pinnalla pian. Ja. Joo. Elikkä. Niin, elikkä. Mä oon täällä. Ja täältä muuta sitten sitten. Tää sattui sellainen timantteja. Tää on epäilen, ettei varmaankaan ole. Ei täällä oo. Timanttia. Koska me tarvitaan kipeästi nyt timantteja kylläkin. No me tehdään tässä vähän. Tätä on matkaa. Okei, et pysty hyppäämään sinne. Okei. Näistä väkisin. Ei sitten väkisin. Tuosta kiteytynyt trikkiä. Tuosta vähän mukaan. Mukaampi. Älä pääs karkaa nyt mihinkä, mä haluan skannata sut. Noi. Elikkä, katsotaan nyt. Okei. Selvä. Oot siellä. Okidoki.
Joo. Eikä. Mennään peissille ja lopetellaan tää videosta siihen. No niin, täällä peissi lähestyy ja... Joo, voitais lopetella tää video tähän ja... Kommentoikaa ja peruuttakaa mitä piditte ja... Jaloitteko jatkossa, että mä editoin näitä... Jatkossakin näitä videoita vai... Vai julkaisenko ilman editointia? Vai editoin vähemmän? Joo, pitää puhetta. Se olisi täältä näkymin. Se olisi moi moi. Kiitos kun katsoitte. Moikka moi!